hevosten ultimaattista totuus- ja tehtävävideota. Kisassa mukana on Freija, Hani, Nipsu, Kristo, Stella, Nuppu, Rapsu, Klara, Sissi, Florida, Nita, Nalle, Amadeus ja minä, Tallin Kingi Kalle! Ensimmäisenä minä kysyn Kristolta, totuus vai tehtävä? Mä en uskalla ottaa sun tehtäviä, niin mä otan totuuden. Tässä. Ootko sä ja Nita yhdessä? No sanoppa sit suoraan, Kristo. Ollaan me sitä vähän harkittu, kyllä. Oho, mitä se on? Ei sillä väliä, nyt jatketaan peliä. Kristo, kysy sä joltain nytte. Juontaminen on mun tehtävä, ole sinä Hani hiljaa. Hei, älä sä käske mun varsaa. Ole hiljaa, kiitos. Mä kysyisin Nallelta, totuus vai tehtävä? No, mähän en mitään totuuksia latelle, eli tehtävä. Tallin keskelle lattiaa ja kakos sinne. No okei, jos on pakko tehdä. On pakko tai saa rangaistuksen. Okei. Voitte käydä vaikka tarkistamassa. Mä käyn! Hyi, täällähän lemuaa. Siellä oli musta tosi pahalla. No, mä kysyn Amadeukselta. Totuus vai tehtävä? Mä otan tehtävän. Käy heinälässä ja syö sieltä heinää. No eihän toi edes mikään paha oo. Oka? No niin, keltä mä kysyisin seuraavaksi? Mä kysyn Klaralta, totuus vaiko tehtävä? Mä otan vaikka totuuden. Jos Talli olisi tulessa, sä saisit pelastaa vain 3 hevosta. Ketkä? Tai oikeastaan ei 3 hevosta, vain 1 hevosen. Ja näistä 3 se pitäisi päättää. Florida, Freija ja minä. Oh my god. No, ei kukaan saa sit pahastua, okei? Okei. Ok. No, mä valitsisin ehkä Floridan, kun Florida on vähän samanlainen työhevonen kuin mä. Juma. Okei, toi oli rehellinen vastaus. Ei haittaa. No, ei se muakaan haittaa. No, mä kysyn seuraavaksi. Florida. Totuus vai tehtävä? No mä en tykkää tehtävistä, niin mä otan totuuden. Juo tosta lähteestä vettä. Okei, no ei se kovin pahaa voi olla. Väistykää! Ok. No, seuraavaksi mä kysyn Nita, totuus vai tehtävä? No, mä voin ottaa tehtävän. Okei, no, mä en keksi mitään hyviä tehtäviä. Voiko joku muu keksiä? Mä voin! Okei, no, keksissä. No, mulla on kyllä toi sama tehtävä, että juo lähteestä, mutta sit purasee myös tosta sammanleikosta, tai mikä toi nyt onkaan.
Okei, no ei se kovin paha voi olla, se ruohokaan siinä. Mä ehkä tästä väistyn. Oho. Okei, no voimme tehdä sen. Ilk. Okei. No joo, ei se ollut kovin pahaa. Tää video loppuu nyt tässä, koska meillä tulee tästä toinen osa, mutta Nita saa kysyä vielä viimeisen kerran. Nita, kysy. Kysyn Hanilta, että totuus vai tehtävä? Mä otan tehtävän. Me kierin Lantalaan ja sen jälkeen juot tosta lähteestä. Joo. Okei. Väistykää vähän sen. Yes, mä pääsin täältä. Eli eka Lantalaan. Apua. Au, toi sattu. No, ei se haittaa. Mennään nyt sinne Lantalaan sitten. Tää kyllä haisee. No mä kierin täällä joo. Okei, no mä pitää varmaan kieriä täällä. Noin. Ja sit sinä lähde vettä. Tästä tulee henkiä. No niin. Väistyttekö te vähän se? Mä voistin. Ja mä. Okei, no ei tääkään pahaa voi olla. No oli se aika hyvää. Äiti, se oli hyvää. Joo. Jos haluatte toisen osan, tykätkää tästä videosta ja laittakaa kanava seuraukseen.